Moikka kaikki! Me tehdään nyt tää meikki sokkona. Eli joo, mulla on tässä tätä kuulipunaa, koska me kuvattiin sitä toista jo vähän aikaa. Ja sitten me oltiin kerätty jo laittaa tämä, tai toi oli kerännyt laittaa tän jo. Ja sitten se pätkäs, joten nyt me otetaan uudestaan. Nyt se voidaan alkaa peikkaa. Se on sitten taas se huulipuna. Ja ihan sama omassa. Älä sitten mitään. No en. Missä on sun naamas? Ota sit suukin. Se on se korkki. Mä voin laittaa se korkki. Jee, me sen molemmat. Oikeesti. Oho. Laittaa sen johonkin. Oho, mä laitan keskelle vähän. Oliko se sama silmä? Ketä? Näytetään sen pian. Oho. Onko se nyt valmis? Tää on kyllä muutama näitä kyniä. No mä oon valmis. Ajattele! Mut sä oot meikannut mut. No niin, tässä on tämä minun meikkini. Eikä Ailissa meikkasi mut ja mun pitää me katsoa myös. No nyt on mun vuoro meikata Nellille. Eikö siis mä meikkaan sut? Ai niin jo! Missä se on? Oh, joku voi laittaa toki, niin Mä oon nyt. missä on sun kulmat? Onko tässä sun kulma? On, en mä. Okei. Mikä tää on? Hyvä. Sun kulmat? Ei ku. Mä laitan nyt sun kulmat. No. Sitten. No niin. Sitten. Tossa. Tehdään tällaiset valumat täältä.
Nyt voidaan laittaa vähän poski. Vai onko se vielä joku? Anta huulet. Onko tässä? Näin ja siitä. Laitoinko mä tätä jo? Tehdään tollanen. Sitten tollanen. Tollanen. No nyt on. Minkälainen sä oot? Oikeesti? Mä menen katsomaan nyt peilissä. Joo. Tässä on nämä meidän upeat meikit, jotka me saatiin valmiiksi. Niin. Mä menen katsomaan